Tehdään tällainen pikku tallipäivitys tähän väliin sen kunniaksi, kun tuli vähän parempi kamera hommattua tähän kuvailuun ja työjuttuihin ja muuhun, niin tässä on tällainen kolmoskorinen avo. Tää on muutettu nelivedoksi jäljestä ja näitähän ei alun pitäen ole nelivetona ollutkaan. Ja käsittääkseni Euroopan ainoa tai ei ainakaan ole hirveämmin tietoa löytynyt, että näitä olisi muita sitten tehty. Sille nelivedollekin on tietysti ihan syy, että miksi semmonen on sinne pitänyt laittaa. Tässä on motori nytten siihen tulossa. Tällainen siinä oli ennenkin, mutta siinä oli vähän kasausvirheitä sitten edelliseltä tekijältä ja se sitten majohakureissulla meni sitten aika palasiksi, niin tossa on nyt sitten korvaava tuote siihen. Niin. Tonne se pitäisi survasta tyhjältä näyttää vielä. Siellä on aika lailla kuitenkin sitten valaamista kaikki ton koneen ja laatikon vailla konetta ja laatikkoa, niin sellainen päivitys täältä, että tää olisi nyt ensimmäisenä ja tuossa on jonossa jonkun verran muutakin, että siinäpä tehokas työpiste, mutta toivotaan, että saadaan pian tulille tuo härveli tosta ja pääsee tukkaa kuivaamaan. Tästä varmasti tulee kyllä jatkoa sitten pikimmiten. Tämmösiä.